synnytyksen käynnistymiseen tarvitaan oksitosiinihormonia. Ja oksitosiinihormonia erittyy verenkiertoon silloin, kun ihminen on rentoutunut ja on hyvä olla. Ja sitten taas, jos on stressaantunut ja huolestunut, niin kehoon erittyy sitten stressihormoneja, kuten kortisolia ja adrenaliinia. Ja ne taas estää sen oksitosiinihormonin erittymisen sinne verenkiertoon. Eli ne tavallaan, se stressi voi olla este sen synnytyksen luonnolliselle käynnistymiselle. Sen takia kaikki, mikä tuo hyvää oloa loppuraskaudessa, mikä rentouttaa, mistä nauttii, niin ne on tosi suositeltavia ja niitä kannattaa tehdä. Ja yhtenä keinona tosiaan nämä rentouttavat kehohoidot on tosi suositeltavia siinä loppuraskaudessa. Mutta mä annan aina siellä vastaanotolla myös muita vinkkejä tosiaan, miten voi kotona tukea sitä synnytyksen luonnollista käynnistymistä.